sitten aletaan tutkimaan, että saataisiko me täältä tätä patteria jotenkin irti. Kyllä tää on niin pikkunen söpö patteri, että ei tässä voi kuin ihmetellä vaan, että tällaisella patterilla ylipäätään mitään saa aikaiseksi, mutta mä en yhtään tiedä ai niinku täällä on vielä nää, täällä pitää irrottaa tällainen jännä kiinnikekki täältä nippusiteellä vaan kiinni. Pääsenköhän mä tätä nyt jotenkin pyörittele. Tää jakoavain on aina. Mulla on jossain hylsysatsi, mut kun mä tietäisin missä se on. Missä ihmeessä? Ei pyöri, ei. Tässä hylsysatsi olla melkein tässä hommassa. No niin, lähti se. Lähti se siinä nyt sen verran. Pitääks tää saada kokonaan irti tästä? Miten tää lähtee tästä kokonaan? Ois niin helppo kuin ois hylsysatsi. Mä en nyt tiedä taas missä se on. Lähtisiköhän se. Tämähän pitää olla kiinni tämä akku, mutta toisaalta taas, niin eihän se tarvi olla kuin katsastuksessa kiinni. Ei se niin tarkkaan ole, miten tämä täällä onkin. Okeiskohan tämä täältä? Ei se lähde irti. Onko se tänne? Millä tämä on tässä kiinni? Tällaisia ihan turhia kiinnikkeitä. Se on paljon kivempi se, niinku, tää on taas säästetty, liian uusi auto. Se vanhan liiton juttu, kun tulee se tappi tästä näin hyljä, se on tässä helposti, niin se on paljon mukavempi. Tähän voisi laittaa kyllä jonkun köyden vaan. Tää on huono kiinnike. Sitä paitsi tässä on sellainen juttu, että tähän ei mahu kaikki akut. Noin. Hän ei mahu kaikki akut kiinni. Jos mikä täällä nyt on? Ei aukene ovet. Onko rotumme? Ai niin, eihän täällä tällä hetkellä virtaa täällä autossa. Ja tää voi mikä keskuslukko oikeasti toimia. Sehän on mahdottomuus. Laitetaan tällainen pieni. Tää ei muuten sitten enää kiristynytkä tähän kiinni. Ai, nyt on sitten sekin ongelma. Sekin ongelma on nyt sitten tässä. Akkukin pitää vielä keksiä jollainkin. Saisiko tuolta alhaalta jollain narulla sen kiinni? Se voisi ehkä saada. Nyt se jää sitten. Tää ei nyt sitten kiristy tää. Tää on vähän väärä kokoinen akku. Ei se haittaa. Ei se siitä oikein. Mihkä se siitä pääsi? Ei se pääse siitä irti. Täytyy se jollain narulla nakrata kiinni. Suostuiskohan se pysyä tällä? Jos se vedetään tarpeeksi siihen kireelle, niin pysyisiköhän se siinä? Noin. Nyt laitetaan tää tänne kiinni. Noin. Noin! Oh, menes nyt.
menes nyt siitä. Millähän tän sais tähän kiinni? Tähän kaiken maailman turhia suojia laitetaan tänne eteen. Nyt on sit totuuden hetki, että lähteekö tää käyntiin. Tää on purkaa mun akku. Mä sain vinkin ja lahjoituksen, että käy hakemassa akku. Ja nyt mä käyn testaamassa. Se on pienempi akku kuin toi. Mut ton sai nyt sit. Se nyt jää sitten irti siihen. Siihen täytyy muuten joku juttu kehittää. Vai saisko tätä? Ei se mahu toi kiinnike tuohon. No, se on nyt sellainen tapaus. Ei voi mitään. Mennään testaamaan, mitä tää nyt sitten tapahtuu. Tapahtuuko täällä niinku mitään? Kuunnelkaa, kun käy hyvin. Tää käy todella hyvin käy. Todella hyvin lähti käyntiin. Kuulostaa. Pyörittikin. Mitä täällä tapahtuu? Mistä toi sauhu tulee? Onks täs nyt joku laakeri pojahtanut sitten? Ei kun nyt mä taidan tietää. Se on lumihanges tää auto. Ei kun mikä täällä rallahti? Täällä vuoti pakoputki. Laturi hihna rallahtaa vähän. Se nyt saakin rallahtaa, se ei haittaa, mutta... Oho. Se nyt jää siihen auki. Ei voi mitään. Täytyy sille joku kiinnitysjuttu keksiä paremmilla ajoilla. Nyt se käy. No, pakosarja siellä vähän käyhäs tuolla. Se on ihan selvä. Öljyhän tää on nyt tihkuttaa. Se on aina katsastukseen sitten ihmiset, jos öljy vuotaa, niin pitää käydä pesemässä koneen, niin katsastusmiestä ei muuten huomaa sitä, että se vuotaa. Kun se vuotaa kuitenkin niin vähän, että siinä on nyt vuoden vuodot, niin eihän se katsastusmies todellakaan sitä huomaa. Ja periaatteessa, kun tohon laittaa jotain väliä, mikä painaa tätä kiinni, niin se on se kiinnike siinä, mutta nyt ei ole vaan laittaa mitään siihen väliin. Tää pata-akku on ihan hyvä. Käy tosi nätisti ja hyvä homma. Sitten ohhoijaa. Katsotaan, että päästäänkö me tästä liikkeelle. Kuunnelkaa, miten hyvin tää starttaa. Tää pyörii oikein silleen. Ei toi muuten toi vanha akku, se on ollut. Se on ollut varmaan... Se on ollut vialla jo. Tästä pitäis päästä nyt... Näinhän mä oon tässä kiinni. Kun mä tästä pääsen, mutta... Kyllä tästä pääsee. No. Menee. Tämähän on nyt aika hyvä. Mitäs täältä tapahtuu? Missä tää pyörii? Tuolla. Siellä on vähän toi hihna. Voisko joku lahjoittaa muuten pyyhkiät mulle? Toi pyyhkiä sulat. On vähän tollanen huono. Hyvä. Nyt sitten muistetaan ottaa kuulkaas varovaisesti, kun se akku ei ole siellä kiinni. Katsastusmiesillähän sitä ei kannata mennä kertomaan. Se kannattaa laittaa vaikka kuminauhalla kiinni, niin se on hyvä.